Ai, terve! Päätin ottaa sitten tämmöisen maisemallisen paikan ensimmäisen yön kohteeksi, missä en ole ikinä ennen yötä viettänyt. Lähestyminen ei ollut helppoa. Meinas vähän lämmin tulla ton juhdan polkemisen ja tunkkaamisen kanssa. Mutta onhan tää maisema nyt sit sen arvoinen. Hei, kello alkaa raksuttaa jo 6. Aurinko alkaa pikkuhiljaa painumaan mailleen. Niin mä pistän vähän töpinäksi. Mä alan lyömään leiriä tässä nyt äkkiä kasaa. Niin jatketaan sitten höpötysten parissa, kun mä oon saanut kotateltan pystyyn. Tervetuloa mukaan videolle. No niin, terve. Kyllä mä sain semmosen 1,5 tuntia tässä tössötellessä kulumaan leiriä rakentaessa ja kaminaan tulet laittaessa. No niin, tervetuloa nyt tän videon pariin. Ollaan pikkasen uuden asian äärellä jälleen kerran. Venytetään tätä bikepäkkäilyn mahdollisuuksia. Ja tällä kertaa tosissaan kotateltassa kaminan lämmössä. Aika huikeeta. Ja tämän videon on tehnyt mahdolliseksi erikoistukku, joka antoi mulle käyttöön tämän kotateltan ja kaminan, titanikaminan. Ja sitten Extra Wheel, puolalainen firma, joka mahdollistaa sen, että mä pystyn tämmöisen määrää rojua tuomaan tänne mettään. Mulla on ihan laukussa oli mukana koivuklapit ja kaikki, kun tänne Ruuhilammen kauniisiin maisemiin tänään duunin jälkeen poli. Ja tää vetää kuin häkä. Laitetaan vähän pienemmälle jos se palaisi vähän hitaan. Joo. Parin yön retki olisi edessä. Ensimmäiseksi yöksi tulin tähän ihan lähelle kotia Ruuhilammen Jyrkänteen kulmille ja huomenna sit polkastaan Liesjärvelle. Ja tavataan siellä toi Larssonin Kalle, Tammelan kunnanjohtaja, julmettu lintumies, luontoukko Vimosen päälle, niin jutellaan vähän hänen kanssaan sitten, että mitä luonto Kallelle merkitsee. Täällä jo putket hehkuu punaisena, että niin kovin vetää tää. Ettei varmaan kauaa mene, kun vedet kiehuu, niin aletaan tekemään tässä sapuskaa samalla. Mongasin jostain tosta duunipaikalla lehdestä semmoisen reseptin kuin katkarapupasta. Niin vähän muokataan sitä tänne reissuolosuhteisiin, mutta kyllä mulla on kumminkin katkaravut. Pistetään valkkaria sinne vähän liemeksi.
ja vähän juotavaksi, juustoa, valkosipulia ja sitten mulla on ihan tuoretta pinaattiakin pöljyssä. Niin tehdään näistä mätöt. Tää lähtee siitä, että lyödään makaronit kiehumaan. Alkaa olemaan liki kypsiä noi makaronit tossa. Niin, nyt on hyvä hetki sinne sitten lisätä näitä katkarapuja. Ja yksi grillattukin. Ei tämmöstä nuuhaa vikin jättää. Laitetaan kaikki. Niin, alkaa olemaan valmista. Niin sitten vaan vähän juustoa ja pinaattia. Ja meenas unohtua. Laitetaan vähän pippuria kanssa. Tähän väliin semmonen info, ennen kuin aletaan syöpöttelemään. Meillä on arvonta. Nyt olisi mahdollisuus voittaa arvonnassa Knokin lyhty ja Valon akku. Mulla on niin tällä kertaa vähän tämmönen kirkkaampi Knokin Valo. Pyörässä tossa ollut kiinni. Mikä näissä Knokin hommissa on äärimmäisen hienoa, että ne on niin monikäyttöisiä. Tää valoosa lähtee ihan vetämällä irti, että meille jää akku. Ja sitten akun voi laittaa tähän lyhtyyn kiinni. Ja niin kuin valo ja niin kuin tää lamppukin toimii silleen, että tätä pohjaa käännetään vähäsen, niin tää syttyy. Näin. Näin meillä on leirivalo. Tän saa laitettua roikkumaan vaikka tonne kattoon ja näkee touhuta sitten tässä ihan hyvin. Ja tosissaan arvonnassa voi voittaa tämän lyhdyn ja sitten vähän tommosen pienemmän akun, jonka kuvan näette noissa. Ja jos haluatte siis osallistua tähän arvontaan, niin tohon päivämäärää asti, kun kommentoitte tätä kyseenomaista videoa, että miksi juuri sulle pitäisi tää setti antaa, niin mä arvon sitten. Jes, onnea arvontaa. Nyt syömään. Oikeastaan tässä pastankeitossa leiriolosuhteissa tällä talvella on aika tärkeää se, että laitat vaan pikkasen vettä tuohon keitinveteen, ettei sitä tarvii yhtään niin kuin kaataa pois. Ai. Alkaa muuten olemaan aika hirveä nälkä. Viimeksi töissä syönyt tänään joskus 12 hujakoilla. Kotona pien välipalainen kun lähdin, niin nyt maistuu. Ai jaa. Mut voin kuule kertoa, että täällä on kuuma. Piti pipo heittää jo ihan tossa alussa pois. Ja melkein pitäisi alkaa puseroa heittää pois myöskin, koska posket hehkuu ihan punaisena. Tehokas peli. Ai jaa. Mutta näistä tunnelmista se lähtee tähän retkikäyntiin. Aika mainio.
Ulkona on ihan tähtikirkas yö tulossa ja todennäköisesti nyt taas yöllä laskee sinne -10 toi lämpötila, mutta täällä ei varmaankaan hätää ole. No, en mä tossa yöllä ala tulia pitämään, paitsi jos tulee kylmä. Puita näköjään on vähän niin kuin enemmän kuin tarpeeksi. No en tiedä. Jos mä vielä jossain vaiheessa iltateet keittelen tossa, niin niihin menee jokunen ja sit riittää vielä aamupalan tekemiseksi. Muutama halko. Yes. Mutta niin kuin sanoin, tästä se lähtee reissu käyntiin. Pysyhän tarakalla. Huomiseen siis. Se on moi. No niin, kananmunat tässä samalla paistumaan. Sen ainakin huomaan heti, että ensi yönä laitetaankin enemmän vaateriin tää kamina. Nyt meinaa kananmuna valuu pannulta alas, jos se siinä kypsyisi. Vähän hölskyttelee. Joo. Eli hyvää huomenta ja tervetuloa taas tänne Matalaan Majaani. 6 pintaan tosissaan heräili ja täällä ollaan nyt jo aamupalaa valmistelemassa valmiina uuteen seikkailutäyteiseen päivään. Ja niin kuin kuvasta näkee, kamina tuuttaa lämpöstä kyllä hyvin pihalle. Ei tarvi palella. Ei varmaan yöllä ihan kauheasti pakkasta ollut, mutta kuksaa jätin vesilasi, niin kyllä täällä jäätä on sen verran, että pakkasen puolen veti myös täällä. Kylmä ei ollut itsellä haitaksi. Melkeinpä oli kuuma yöllä. Piti sukat ottaa pois jalasta ja välillä vähän rauttaa koko makupussia, että sai vähän ilmaa sisään, mutta joo. Tässä nyt vähän aamupalaksi kananmunaa ja vähän makulihalta eväspalvia siihen niskaa leivän väliin. Ja jäi eilen vähän pinaattia, niin lyödään nekin sinne leivän väliin. Ei mene hukka. Ja keitetään kunnon kahvit, aeropressit. Kunhan mä löydän sen kahvin jostain. Kahvi löytyy Warrior Coffeen tummapaahtosta. Tätä on vieläkin saatavana, tätä ekstra tuhmaa fillaripäiväkirjan kahvia Warrior Coffeelta. Niin mä laitan tuohon videon kuvaukseen linkin, niin sieltä saat sen. Ja siinä on myös alla rabattikoodi sitten Warrior Coffeen liikkeeseen. Niin käy tilaamassa. Ja Warrior Coffeelta myös saa Aeropress, tämmöisen kahvipuristimen. Siksi kai tätä sanotaan. Laitan myös videon kuvaukseen tästä linkin, mutta tohon korttiin myös sitten linkin, että miten tätä käytetään. Käypä tsiikaa. Jes, mutta nyt mä jatkan tätä aamupalan tekemistä, ettei tää jäähdy. Puran leirin sen jälkeen ja sit lähdetään tonne tien päälle. Eli mennään lenkin kautta Kyynäräharjulla kohti, koska ajatus on myös vähän testata, että kuinka hyvin kautta raskaasti toi Extrafielin kärry tuolla perässä kulkee. Niin mulla on semmonen 30 kilometriä tälle päivälle matkaa tiedossa tossa ja katsotaan sitten, miten se siitä suttaantuu. Ja tosissaan Larssonin Kallen tapaan sit siellä. Katsotaan, mihin meidän höpöttelyt johtaa. Mutta niin kuin tapoihin kuuluu, niin kai tossa tulee tien päällä kuvailtua ja höpistyy sen verran, että menee tämänkin päivän rattosasti. Ja näillä kahveilla lähtee kuulkaas tämä aamu käyntiin, tämä päivä. Joten mä jatkan tässä aamupalan herkuttelua. Nähdään polun päällä. Joo, moro.
kävin tosissaan, kun pääsin sieltä Ruuhilammelta lähtemään, niin pyörähtään kodin kautta. Oli pikkasen väärät varusteet, niin heitin vähän lämpöisempää ajotakkia sivuun ja otin ihan tämmöisen köykäsen takin. Ja tämänkin on saanut välillä heittää pois päältä. Nyt tauoajaksi päälle, niin ei tule liian kylmä. Samalla laitoin vettä termariin ja vähän teepusseja sinne, niin on nyt inkivääriteet tässä valmiina. Ai. Vähän patukkaa ja patukalle jälkkäriin tähän väliin, niin jaksetaan viimeiset kilometrit polkeen. Aika hauska, niin kuin pitkään mulla on ollut toi navigaattori 1.30 käytössä, mutta nyt tätä reissua varten niin monella reissulla siis ollut mielessä, että miksei siitä näe niin kuin sitä paljon matkaa jäljellä. Niin löytyhän sieltä. Piti vaan erikseen niin etsiä se sieltä näyttö. Niin, se on aika mainio. Katsotaan paljon meillä on matkaa jäljellä. Riimalantielle 1,5 kilsaa. 18,5. Oi, meinas lähtee Teemukinkin lentoon. Olisiko se siinä? Niin tosi näppärä, niin näkee sen, että paljon matkaa jäljellä, niin ei tarvii arpoa. Ai. Mitäs? Tässä välissä mä voisin vähän esitellä tätä fillaria. Joo. Mulla on tää Extra Wheelin setti. Tässä 25 litraa pussukat tuossa edessä molemmin puoli. Ja takana 50 litraa molemmin puoli. Niin noi vetää tavaraa. Ja eihän mä muilla laukulla olisi tälle voinut lähteäkään kuin tuolla kärryllä, kun on kotateltat ja kaminat mukana. Ja eilen tosissaan sinne Ruuhilammelle vielä vei motillisen halakoja. Se oli aika raskas pätkä pehmeillä poluilla. Ja oikeastaan mikä sittenkin raskaa, niin oli niin kapeat ne polut ja aika korkeat ne polun reunat. Raapi laukut sinne, ei meinannut päästä eteenpäin. Mutta tää päivä onkin mennyt sitten vähän sutjakkaammin. Ja uutta Dudessa myös tällä retkellä on niin Temppu Outdoorsin vermeet. Mittatilaustyönä tekevät runkolaukkuja, tankokintaita. Mä sain Dudeen mittojen mukaan tehtyä tommosen runkolauku. No molemmin puolin pääsee tonne laukkuun. Vetoketjut on molemmin puolin mun toivomuksesta, ettei ole mitään väliä, että kummin päin sää sen tonne puuta vasten laitat nojaamaan. Niin aina pääset sieltä laukusta ottamaan mitä tarvit. Ja edellisellä reissulla, jo talvireissulla on ollut noi tankokintaat, mitkä on osoittautunut pirun hyviksi. Niin paljon käsiin menty ja välillä nyt sit kun on näin lämmin, niin pidetty ihan tosta tankokintaan päältä kiinni. Se on niin löysä, että siinä pystyy niin kuin hyvin ajamaan, ettei ole kädet edes sisällä. Ja noiden lisäksi mä Temppu Outdoorsilla niin mittatilaustyönä teetin kengän suojat. Nyt ei ole niin pahasti loska lentänyt eikä kura, niin mä en ole laittanut niitä jalkaan. Mutta ehkä maailman parhaat kengän suojat. Ne on vesitiiviit tietenkin. Ja ne mahtuu isonkin kengän päälle. Mulla on ollut ongelma löytää niinku semmoisia tarpeeksi isoja vesitiiviitä kengänsuojia. Niin noi mahtuu ja ne ei repsota mistään. Ja vähän niin kuin hankala pukee, eli ensissään niin kun otat kengän pois, nostat suojan jalan päälle, kenkäjalkaa ja sen jälkeen laitetaan se kengän päälle. Ja se on pirun hyvät remmit, että sä saat sidottua sen tiukkaa tuohon kengän päälle, mutta myös sitten nilka ympäri tuonne kengän varteen. Pakko se on sanoa, että ne on maailman parhaat, kun on itse suunnitellut. Ei sen kummempaa. Reissu jatkuu kohti Riimalan tietä ja siitä sitten Liesjärveen ja Hyypiön kämppään. Mutta jatketaan tien päälle.
Morjes! Ihan hetki sitten saavuin kohteeseen. Liesjärven kansallispuistoon, tähän Kyynärän ja Harjun päässä olevalle Hyypiön kämpälle. Tässä sitä ollaan monta muutakin kertaa istuttu tällä terassilla. Ja kyllä kelpaa nyttenkin. Ei voi valittaa, että olisi huono ilma. Ihan uskomaton päivä ollut. Koko päivän paistanut aurinko pilvettömältä taivaalta. Tälle päivälle tuli kumminkin sitten matkaa rapiat yli 40 kilometriä. Ja vajaa 5 tuntia tehtiin matkaa. Hitaasti ja varmasti Dude sieltä vaan ryömi kohteeseensa. Hienosti meni päivä. Toki välillä on vähän tahmeita, varsinkin tommoset sulat tiet, kun se hiekka oikein imee ton leveän renkaan siihen tiehen kiinni, niin se oli aika raskasta. Ja kyllä ylämäessä vähän reiden päässä tuntui, kun Dude polki menemään. Mutta kyllä se sieltä tuli vaan. Yllättävän kevyesti, kun rauhakseen tultiin. Joo. On Dude sen näköinen, että ollaan vähän reissun päällä. On kura lentänyt. Mutta mä alan tässä vaihtaa vähän ajovaatetta pois, leirivaatteet päälle ja heittää vähän fleeseen niskaan. Ja sitten alan katsoa vähän tätä ympäristöä silmittymään, että mistäköhän ensi yöksi kotateltalle paikan tästä löytäisi. Jes, palataan kohta asiaan. Hei, kas terve Kalle. Morjens. Mitä sukkeli? Mitä sanoo? Ihan ok. Hei, mukavaa, että pääsit tulemaan. Joo. Piti tulla, kun kutsu oli sen verran hyvä. Joo, ukko otti kutsun vastaan, kun Kyllä. on kotateltta kaminoineen. Siellä jo kamina pöhisee. Kohta sitä alkaa vähän tekemään sapuskaa. Noniin, sä lupasit tehdä mulle loistavat ruuat. Mulla on aterimet. Noniin, eli sä toit kaiken tarvittavan. Kyllä. Lähdetään katsomaan, mitä meillä tuolla on. Toi näyttääkin sen verran eksoottiselta, että kyllä todella. Oho, melkoinen. No niin, terve Kalle. Morjens. No niin, pääsit mun matalaan majaan. No, ei tällä korkeudella ole pilattu. Joo, mutta sulla on jakkara. Joo. Mä oon niin pieni ihminen, että oli pakko nostaa pylly ylös. Mä tykkään olla täällä maan tasalla, varsinkin kun kohta alkaa vähän kokkailuhommat. Pistetään pannu tulille. Noniin. Mutta ennen sitä, oikeastaan miksi mä kutsuin sut tänne, niin mä haluan ensiksi kiittää sua. Kiittää siitä, että aikoinaan otit mut tekemään Tammelan 4 vuoden aikaa. Se oli ensimmäinen iso projekti, minkä mä sain tehdä, mutta oikeastaan en sen takia, vaan sen takia, että mitä ne 4 vuoden aikaa opetti minulle luonnosta ja retkeilystä. Jotenkin ihan käsittämätöntä. Nyt kun mä oon sitä uutta kirjaa, Fillaripäiväkirja 2 tehnyt ja kun mä kirjoitan sinne niitä ensimmäisiä juttuja, missä mä niinku ihan noviisina lähden retkelle ja yritän jotain härpeltää ja kun miettii, missä mä oon nytten kaiken tämän niin kuin luonnon äärellä, niin mitä, kun kaikki on jotenkin helppoa, voi vaan olla ja nauttia. Välillä vähän erilaisessa majassa. Joten kiitos. Ole hyvä. Mun täytyy kyllä sanoa näin, että sitä hetkeä kun lähestyit, niin mä oon aika monesti myöskin mietiskellyt sitä, että mikä siinä tavallaan oli sellainen niin kuin elementti, joka sai mut niin kuin pysähtymään ja ajattelen, että tää kortti katsotaan loppuun. Joo. Et se on sitä tullut kelattua ja on se myös kyllä vähän niin kuin ilo olla niitä ensimmäisiä, jotka on ollut sun kanssa tekemässä tätä yhteistyötä. Että mä luulen näin, että jos sä oot ollut tyytyväinen, niin mekin. Se on mukava kuulla. Mutta sä oot aikamoinen luontoukkeli itsekin. Oikeastaan ollut ihan niin kuin tosi pienestä. Joo. Mä oon niin kuin seurannut sua kans somessa ja nyt kun sulla on se oma kans tupekanava, niin sä lintukuvausta harrastat. Kuinka kauan se on ollut sun matkassa? No oikeastaan lintuharrastus on ollut isossa roolissa mun elämässäni vuodesta 1987. Eli 12V Kalle aloitti lintuharrastuksen. Joo.
siitä lähtien niin kun enemmän tai vähemmän lintuja on tullut katseltua ja bongattua. Tämä on niin kuin harrastuksena mahtava, kun siinä on niin kuin eri vaiheita ihan selkeästi niin kuin havaittavissa. Ja viimeinen 10 vuotta niin kaukoputki jäi pölyttymään, kamera tuli tilalle ja nyt musta tuntuu, että nyt mä olen löytänyt sen, mitä mä haluan tehdä. Joo. Mä oon sua tuossa somessa seuraillut kovinkin, niin sun Instatiliä kuin sun YouTubea. Olet vähän aikaa sitten alkanut kans video sinne puskemaan. Laitetaan kortti tohon, jos haluat käydä katsomassa, minkä sortin lintukuvausvideoita Kalle tekee. Mitä lintukuvaus sulle merkitsee? Ikuista oppimista, nöyryyttäviä kokemuksia ja välillä älytöntä onnea. Se on varmaan aika kärsivällisen miehen puuhaa. No, ne jotka tuntee mua, niin ei voisi yhtään kuvitella, että mä pystyisin olemaan tuntikausia niin kuin piilokojussa tai naamioverkon alla odottamassa tulevaa. Mutta se on jotenkin niin kokonaisvaltainen kokemus, että kun mä lähden kameran kanssa luontoon, niin se on noin vartti, maks 30 minuuttia. Ja kaikki se maailman kohina, niin se on jossain, sitä ei ole enää. Joo. Ja se on siis, mä käyttäisin jopa sanaa, että se on melko puhdistavaa, että kun sen kameran kanssa on siellä ja keskittyy siihen, niin aika vaan niin kuin kuluu. Joo, se on tosi kokonaisvaltaista. Joo. Hämmentävää. Pystyn tuohon niin kuin tunnetilaan itse niin kuin samaistumaan vahvastikin, koska tätä mun bikepackin touhua, niin se on ihan sitä samaa, niin kuin irtiottoa kaikesta niin kuin jonkun pienen asian äärellä, että kaikki muu unohtuu. Se on, ja sitä mä uskon, että sitä ainakin itse kaipaan, ja mä uskon näin, että aika monelle muullekin se tekisi ihan hyvää. Joo. Tätä itse ja todennäköisesti myös sinäkin haluat niin kuin videoilla ja somessa tuoda esille, että luonto tekee meille hyvää. Tekee siellä sitten mitä vaan, kuvaa lintuja, tarkkailee lintuja, pyöräilee, kävelee, kunhan on luonnossa. Joo, juuri näin. Joo. Ei tarvitse välttämättä tehdä yhtään mitään, vaan malttaa pysähtyä ja antaa asioiden vaan tapahtua. Kyllä. Se on se juttu. Joo. Joo, se on kyllä totta, että sitä niin kuin jotenkin toivoisi, että mahdollisimman moni antaisi sille mahdollisuuden. Eihän tämä nyt kaikille sovi. Sekin on ihan ok. Mutta antaisi semmoisen mahdollisuuden ja katsoisi, että miltä se sitten tuntuu. Kyllä. Mä oon aina kun jonkun kanssa täällä tulilla höpöttää, niin tullut kysyttyä semmonen kysymys, kun mitä luonto sinulle merkitsee? No siinä on kyllä kysymyksellä kokoa. En tiedä, miten tätä lähtisi purkamaan. No mutta uskon, että luonnossa vietetty aika on mulle elämäntapa. Et mun olisi jotenkin tosi vaikeaa niin kuin ajatella itseäni sellaisena kuin mä nyt olen ilman sitä vahvaa luontosidettä. Et jotenkin se on niin kuin, se on yhtä kuin minä. Ihan mukavasti nuo laulujoutsenet tuohon saapuivat pelipaikalle. Hienosti lentää. Joo, juuri näin. Mutta mä palaan tähän kysymykseen. Niin, mullahan on vähän semmoinen jonkinnäköinen niin kuin kunnioitus sitä luontoa kohtaan, että kun mä oon yksin, mä tykkään olla aika paljon ulkosaaristossa, niin sehän on siis paikka, jos jonne kun sä meet, niin sä et pääse asioita pakoon. Vaikka niin kuin mä sanoin, niin kaikki kohina, niin se poistuu. Niin sitten on myös kyllä niin, että sitten kun semmoinen hyvinkin rauhallinen tunne tulee omaan kehoon, kun on ulkona ja on luonnossa, on valokuvaamassa, niin sitten pienen ajan päästä tulee semmoisia keskeneräisiä ajatuksia, asioita.
Ja ne on joskus vähän kivuliaita. Joo. Mutta luonto on mulle se paikka, jossa mä sit varmaan jäsentelen omaa elämääni ja mietiskelen läheisiä ja tämmöistä. Kyllä. Et se on aika iso kysymys vastattavaksi. En tiedä, pystynkö vastaamaan itsellekään. Sehän niin kuin, jos sitä omalta kohdalta miettii, niin sehän vaatisi yhden kirjan kanssa. Juuri näin. Niin, mutta ne mitkä päällimmäiset ajatukset on nyt, niin ne on tärkeimpiä. Sepä se. Luonto on. Ehkä mitä itse haluaa niin kuin videoiden kautta ja tarinoilla ja tulevalla kirjalla niin kuin kertoa se, että ehkä ihmisiltä on vähän kadonnut semmoinen luontosuhde vuosien varrella, vuosikymmenten saatossa. Että luonto on merkinnyt meille ennen paljon enemmän kuin tänä päivänä. Ja niin vähän niin kuin ohjata ihmisiä, neuvoa, opastaa. Koska se on monelle tänä päivänä luonto aika vaarallinenkin paikka. Että sillä omalla esimerkillä näyttää, että täällä on ihan mukava olla. Joo, ja nytkin kun ilta alkaa pikkuhiljaa hämärtymään ja pimeys saapuu, niin tämähän on siis monelle se kriittinen piste. Kyllä. Tässä kohdassa ja tästä seuraavan tunnin päästä, niin sit pitäisi olla mieluummin kaupungin kohinassa. Tämä pimeä suomalainen metsä, niin se on, ja ihan omalla tavallaan niin kun se on ymmärrettävää, kun eihän missään kaupungissa, niin ei siellä mitään pimeyttä ole milloinkaan. Ei milloinkaan. Aina on jotain valosaastetta ympärillä. Et se on niin eksoottinen kokemus se pimeä metsä, että se vähän tuntuu sit jännältä. Joo. Niin se on. Mutta se on kyllä oikeasti tärkeää, että ihmiset, jotka on niin kuin luonnossa aktiivisesti, niin välittää sellaista viestiä, että kyllä suomalaisessa luonnossa liikkuminen on niin kuin käytännössä ihan minä tahansa vuoden aikana, niin se on melko turvallista. Kyllä. Mä oon niin kuin itse... Ei edes melko turvallista, vaan turvallista. Niin. Kunhan pitää järjen päässä. Ja ne taidot, että aloittaa näin. Pienistä, mutta niin kuin ei Suomessa tarvitse pelätä yhtään mitään missä. Niin, mä oon jo niin kuin porukalle sanonut, kun on kysynyt multa, että eikö sua pelota tai näin, niin mä oon sanonut, että ehkä se elämäni, siis luonnosta saatu elämäni tärkein oppi onkin se, että mä ehkä tänään tiedän, mitä ei pidä tehdä. Joo. Silloin välttyy aika monelta hölmöilyltä, kun ei rupea leikkiä sankari, vaan on nöyrästi sitten ja ymmärtää, että nyt ei kannata tehdä asioita, joista sä et ole varma. Kyllä. Niin sitten yleensä pärjää. Oikeat varusteet oikeaan paikkaan. Joo, se on niin kuin just näin. Tärkeä. Joo, ei kesäkamppeilla tunturi. Näin. Sitten tulee huono kokemus. Kyllä. Hei, aletaan lyömään kaminaan lisää puuta ja aletaan tekemään ruokaa. Noniin, tätä onkin odoteltu. Pussissa mulla tuoretta rosmariinia. Ja sit mulla on täällä toisessa pussissa tuoretta lihaa. Karits. Wow. Monta syöt? 3 mä varasin perukko. No, pistetään koko setti sitten. Vai syödäänkö me sun huomisetkin eväät? Ei, mulla on paljon evästä. ja ettei pelkkää lihaa, niin löysin tämmöisen kasvissekoituksen. Niin toi on hyvä. Ne kyllä. Siihen niin saadaan vähän kylkeen. Suolaa. No kai me sinnekin vähän pippuria laitetaan. Tää on ready. Sitten aletaan paistaa lihoja. No niin, siinä on sulla annos. Kiitoksia. Näytäs vähän tänne kamerallekin. Ei nyt ihan mikä perus retkieväs. Joo, mut hei, ettei oo annosia vajavaiseksi, niin tästä vähän punaviiniä mukiin. Oho. Missä mun muki on?
Punaviini. Ai. Eihän karitsa ole ilman punaviiniä. Kiitos. Se on kyllä kova. Se on kova. No, miltäs Kalle maistuu? Loistavalla. Ai, nyt mä pääsen itekin vihdoin sen kimppuun. Onko sulla vielä viiniä? Oh. Oikeesti ihan pirun hyvä. Mä just mietin näitä vihannesten roudaamisen tänne ja tämä kyllä taida varastaa sulle. Tää oli oikeesti pirun hyvä idea. Mut joo, eihän tää pöllönpää retkimuonaa oo. Et välillä voi vähän hifistellä. Joo, kyllä. Kyllähän tää niinku kruunaa retken. No. Ei siinä oo mitään niinku epäselvyyttä. Ja tammelalaista lähiruokaa. Sekin vielä Makuulihan karitsat. lämmittää. On muuten pirun hyvä. Ai jaa. Tiedätkö, muuten on vähän ollut nälkä. Mä söin aamupalan tänään Karkkilan Ruuhilammella. Poljin yhden pysähdyksen taktiikalla 40 kilometriä tänne. Söin siinä välissä yhden semmosen energiapatukan. Tulin tänne, aloin heti sit täällä niinku kuvailemaan näitä hommia. Niin nyt maistuu. No ihan varmasti. Kauanko kesti 40 kilsaa polkea? Tolla kuormalla oliks se 4 tuntia 40 minuuttia. Okei. Mutta niin ne vaan kilometrit taittuu. Oliko sun niin? Ajoittaa ihan helkatin liukasta. En päässyt ylös. Oikeesti? No, pienärtä pitkin kävellä. Taluttaa pyörää. Pyörää on kevyempi polkea kuin tunkata. Katsoit, sulla oli nastat siinä. Joo. Pitää olla. Mutta hei, me jatketaan tässä ruokailu loppuun rauhassa. Sitten katsotaan, että miten me tähän suht märkään alustaan sit aletaan lyömään punkkia. Tässä niin kuin voisi kohta alkaa lyömään niin kuin tätä meidän laavua umpeen, niin alkaa pysyä tää lämpö täällä sisällä sit paremmin. Mutta eiköhän se kuulkaas tää ilta tässä taputeltu. Me jatketaan vielä huomenna retken päältä. Katsotaan, että kuinka aikaisin toi Kalle tosta karkaa. Että päästäänkö enää videolle juttu sille 2 aamukaffen merkeissä. Olisi kyllä Aeropress-kahvit tarjolla. Toi kuulostaa aika hyvältä. Niitähän voi aikaistaa. Totta. Niin, näihin löpinöihin, näihin tunnelmiin oikein hyvää yötä. Huomiseen.